nyt hoidetaan Milla. Niin, otan tämä kansi. Siinä on näköjään tommonen vessa-asia. Milla on näköjään hereillä. Tulee nyt sieltä. No niin, nyt mä saisin tosta seinästä irti. Taas vähän säikähtää siitä, kun mä sen sitä otin, mutta... No. Laitetaan vanhat ruuat roskiin. No, irtoa nyt siitä. No niin, seuraavaksi pestään tämä seepian suomu. Pyysin vähän apua mun veljeltä, koska mun olisi itse vähän vaikea tätä koko hommaa hoitaa, koska mun on toisessa kädessä tämä kamera ja toisessa kädessä etana, niin olisi vähän vaikea. Nyt pestään Milla itse. No niin, nyt Milla on pesty. Sitten viedään Milla takaisin terraarionsa. Nyt laitetaan sille ruokaa. Otan täältä jääkaapista jotain sopivaa, vaikka otellaan vaikka tämmöistä kurkkua. Vietänpä sitten Millalle nämä kurkkuviipaleet. No niin, Milla, tässä on sulle ruokaa. Ole hyvä. Sitten kastellaan vähän näitä seiniä, että pystyy paremmin kiipeilemään. Ja sitten vähän kattoakin kastellaan. Sitten laitetaan katto paikalle.